suurimman poikas uhri kuolemaan. El Shaddai, El Shaddai, Eliona Adonai, läpi vuosin tuhanten olet sama ikuinen. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, oina sijai suurina, Abraham sai poikansa, kätes voima kansansa, halki meren kulkemaan, kautta sukupolvien, kaiken näin valmistaneen, lapsillesi pääsee.
siihen, tulee aika Kristuksen. Ei he voineet ymmärtää Messiaansa tehtävää. Sanas pyhä ilmoittaa, suunnitelmas julistaa. Ihme töistä suurimman, poika suuri kuolemaan. El Shaddai, El Shaddai, El Eliona, Adonai. Läpi vuosin tuhanten, olet sama ikuinen. El Shaddai, El Shaddai, El Kankana, Adonai. Ylistäin sua koroitaan, El Shaddai. Oh, halleluja, halleluja. Shalava nevole kesa. Kappa parana basetta sanava mamma nevele moshe nevole nevo. Halleluja. Ragazzi amor, ariani se carmane, avani e bruci di carana, avani, avani, avani. Taivas on auki, lapseni, lapseni, minä virvoitan teitä, minun pyhän henkeni voima, minun rakkauteni laskeutuu. Te ihmeellisesti olette minun suojassa, minun virrassani, ja katsokaa, katsokaa, jotka olette sidoksissakin, minä vapautan, minä puhdistan ja parannan, luon uutta. Katso, minä haluan puhdistaa seurakuntani, että he palvelevat sydämin, totisin sydämiin. Ja katso lapseni, älä pelkää, minä luon uutta, sano Herra. Halleluja, kiitos Jeesus puhdistuksesta, halleluja. Kiitos puhdistuksesta, halleluja. Kiitos siitä hengen voimasta, että me saadaan vaeltaa, Herra, siinä sinun voimassasi, ei omassa voimassa, halleluja. Amen. Sinun voimassasi, sinun voimassasi. Jeesus, halleluja. Halleluja, halleluja. Halleluja. Tämä seuraava laulu on syntynyt 30 vuotta sitten ja en sitä laulanut pitkin vuosia. Odotellen, että se mitä siinä kerrotaan tapahtuu. Halleluja. Ja jotenkin musta tuntuu, että nyt ollaan lähempänä kuin koskaan. Nyt ollaan lähempänä kuin koskaan. Halleluja. Herra, anna kaksinkertainen voima. Kaksin verroin henki Elian. Saanko nähdä taivaat auenneina? Saanko nähdä vauno Jumalan? Herra anna, Herra anna kaksinkertainen voima. Kaksin verroin henki Elian. Saanko nähdä taivaan auenneina? Saanko nähdä vaunun Jumalan? Vielä enemmän, enemmän Jumalan, enemmän voimansa kuin ehkä milloinkaan. Vielä enemmän kunniaansa, kirkkauttansa, tää kansa nähdä saa. Herra, anna kaksinkertainen voima. O Jeesus, kaksin verroin henki Elian.
todistajan. Pilvit todistajan meitä ympäröi, uskossa nukkuneen sankarin Jumalan. Kiinnittäkäämme katse uskon alkajaan, häntä seuraten mekin voitamme. Herra, anna kaksinkertainen voima, o Jeesus, Jeesus, kaksinvertoin henki Elian. Halleluja. Saanko nähdä taivaan auenneina? Saanko nähdä vaunun Jumalan vielä enemmän? Enemmän Jumalaa, enemmän voimansa kuin ehkä milloinkaan. Vielä enemmän kunniaansa, kirkkauttansa, tää kansan nähdessään. Pilvitodistajan, meitä ympäröi, uskossa nukkuneen, sankarit Jumalan. Kiinnittäkäämme katseen, uskon alkajaan. Häntä seuraten mekin voitamme. Herra, anna kaksinkertainen voima. O Jeesus, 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 kaksinkertainen henki Elian. Saatko nähdä taivaan? Jumala ajan tulisilla vaunoilla. Jumala ajan ja etsii päältä maan. Niitä, jotka palvovat hengessä ja totuudessa. Ja kun hän tulee siihen paikkaan, hän vaununsa parkkeeraa. Oh, Herra, anna kaksinkertainen voima. Halleluja. Kaksin verroin henki Elian. Oh, saanko nähdä taivaan auenneina? Halleluja. Oh, halleluja. Halleluja. Herra, sinun tulesi voimasta, Herra, kaikki kahlet katkea. Sinun tulesi voimasta, halleluja. Herra, sinun voimastasi, halleluja. Me saadaan iloita ja riemuita, Herra, siitä, mitä sä teet. Herra, me katsellaan uskossa, Herra, mitä sä teet. Ja myös näkemisessä, Herra, sä teet valtavia asioita, halleluja. Ja me kiitetään, Isä, sinua vain yksin, sinua, halleluja. Halleluja. Nyt sä joudut kaivaa vähän muistilokeroita. Meillä ei ole tästä nyt kalvoa, mutta mä luulen, että kaikki osaa. Tule pyhä henki, lailla tule, lailla tule. Tule pyhä henki, tule köyhän sydämeen. Tule pyhä henki. Tule pyhä henki, jotta näen, jotta kuulen. Tule pyhä henki, tule köyhän sydämeen. Tule pyhä henki, tule pyhä henki, lailla tule, lailla tule. Tule pyhä henki,
tule köyhän sydämeen. Tule pyhä henki, jotta näen, jotta kuulen. Tule pyhä henki, tule köyhän sydämeen. Jotta näen, jotta kuulen, tule pyhä henki, tule köyhän sydämeen. Väkevä Jumala, nyt ja aina ylistyksen arvoinen. Kirkkauden Herra, lunastajasi, avasuusi. Anna huuliesi hedelmä hänelle, jolle se kuuluu. Kaikki ylistys ja kiitos soikoon nyt. Avaa sydämesi, avasuusi. Anna hänen kuulla rakkautesi. Halleluja! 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 Valtava Jumalan hengen läsnäolo täällä. Halleluja. Kiitos Jeesus valtavasta Jumalan pyhän hengen voimasta. Kiitos Jeesus. Halleluja. Oren mä näin tuossa hengen silmillä oikein, kuinka Jeesus rakastaa tätä, että hän saa antaa teille lahjoja taivaasta. Halleluja. Taivaasta 100 lahjoja, pyhän hengen lahjoja. Jumalan voima ja rakkaus virtaa. Halleluja. Ja Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä.
valtava Jeesus meillä. Hän on meidän keskellämme. Hän asuu meissä, halleluja. Hän on elävä ylösnoussut vapahtaja. Hänelle kunnia, kiitos, ylistys. Ja nyt alamme rukoilla pyhässä hengessä. Pyydän Maari, Rautio tulee tänne. Nämä seuraavat rukousaiheet, mitä Herra on antanut tässä 3 päivän aikana, rukoillaan niiden puolesta. Ja sitten pyydän meidän tiimiä myöskin tänne rukoilemaan. Tänne on tullut rukousaiheita. Lisää saa lähettää rukousaiheita. Siellä hyvät ystävät, kun näette ruudussa sen sähköpostiosoitteen ja puhelinnumeron, sinnekin voitte panna kiitosaiheita ja rukousaiheita ja kaikkia muitakin Jeesuksen nimessä. Ja Marita nyt vaan lyhyesti. Joo, ja sovarit soimaan. Herätys esirukoilijat, se oli herätyskutsu. Nyt rukoillaan 2 aiheen puolesta, jotka liittyy Varsinais-Suomeen. Aamupäivällä rukoiltiin erityisesti Turun aiheiden puolesta, jotka sitten täältä virtaa koko maahan, eli Isä meidän -rukouksen erittäin tärkeitä teemoja. Ja nyt Herra on antanut meille 2 tärkeitä aihetta. Toinen liittyy saaristoon, Varsinais-Suomen saaristoon, joka on noussut tässä ihan syksyn mittaan jotenkin Jumalan sydämeltä sellaiseksi aiheeksi, että rukoillaan ja esirukoillaan saariston, Itämeren, Ahvenanmaan puolesta. Ja tervetuloa tänne, saariston edustajat. Ja samalla pyydän jo valmiiksi tänne tulemaan sitten niitä, jotka aamupäivällä rukoili Varsinais-Suomen maakunnan, siis koko maakunnan puolesta. Tulkaa tänne valmiiksi, niin sitten seuraavaksi otetaan teidän vuoronne, mutta lähdetään liikkeelle siitä. Kertokaa, mitä Herra on puhunut saaristosta ja kuinka meidän tulee rukoilla. Haluan sen verran esitellä, että tässä nyt on edustajia. Sä olit, mistä paikkakunnalta? Sä olit ihan turkulainen. Tässä on Kustavista edustajia ja siellä on Kemiön saarelta. Eli meillä on nyt niin kuin pohjois- ja eteläsaariston edustajat. Ja nyt on voimat yhtyy tässä, niin tulee väkevää rukousta tämän jälkeen. Ole. Jeesus Kristus on Herra. Jeesus Kristus on Herra. Hänen nimessään me saamme täällä kokoontua ja ylistää ja kiittää häntä hänen väkevästä voimastaan. Me ollaan jo saatu kokea täällä sitä suurta voimaa, hänen pyhähenkensä voimaa. Kiitos siitä. Me rukoilemme tosiaankin herätystä Varsinais-Suomen saaristoon, Turun saaristoon ja miksei myöskin koko Varsinais-Suomen 27 kuntaan. Ja me uskomme, että Suomeen tulee suuri herätys Jeesuksen nimessä. Eli herätyksen vankkurit jo vyöryvät ja Jumalan tuulet puhaltavat. Tätä on moni julistaja tuonut esiin ja me kiitämme tästä, että täällä on tällainen herätyksen henki jo tänäänkin. Ja tosiaankin me rukoilemme myöskin saariston alueen seurakuntien ja rukousryhmien puolesta kaikille heille, näille toimijoille, Herran väkevää siunausta. Ja myöskin, että monet uskovat astuu elävän Jumalan taisteluriveihin. Mä uskon, että Jumala nostaa monia rukoilijoita, monia taistelijoita taistelemaan Suomen puolesta, tämän herätyksen puolesta, kertakaikkisesti. Ja rukoilemme myöskin saariston terveys- ja sosiaalipalvelujen säilymisen puolesta näinä muuttuvina aikoina on hyvinvointialue perustettu ja näin poispäin. Me haluamme todella, että nämä palvelut säilyy näissä saaristokunnissa. Myöskin rukoilemme Ahvenanmaan turvallisuuden puolesta ja myöskin sinne johtavien vesireittien, erilaisten yhteysalusreittien puolesta, kertakaikkisesti myöskin, että ne säilyvät ja ne pysyvät auki. Tämä on hyvin tärkeä rukous. Ja myöskin Ahvenanmaan turvallisuuden ja puolesta, koska että tässä on uhkatekijöitä, joista moni rukoilijakin on ollut tietoinen. Mutta me rukoilemme Ahvenanmaalle turvallisesta ja Herran suojausta. Ja me kiitämme tässä Jeesuksen Kristuksen Golgatan voitosta ja siitä, että sinä, Abba, Isä, olet rukouksia kuuleva ja niihin vastaava Jumala. Psalmi 97, ensimmäinen jae, niin sanoo: Herra on kuningas, riemuitkoon maa, iloitkoon saarten suuri joukko. Eli me kiitetään Herraa, sä oot luonut kauniin saariston meille.
Kiitos kaikesta luonnosta, kiitos merestä ja kaikesta, mitä on siinä. Ja me julistetaan Jeesuksen kuninkuutta koko saaristoon. Herra, olkoon kuningas kaikilla saarilla. Ja riemuitkoon koko saaristo ja koko tämä maa. Ja vielä Jesaja 42:10. Laulakaa Herralle uusi laulu. Laulakaa hänen ylistystään maan ääristä asti. Te merenkulkijat ja kaikki mitä meressä on, te meren saaret ja niiden asukkaat. Herra, anna herätys meren saarille ja Herra, niin että kaikki vois laulaa sen uuden laulun. Aamen. Kiitos. Me saamme kiittää myös Jumalaa siitä. Hän on luonut kauniin saariston. Noin 40 000–40 000 saarta tuossa meren ympärillämme. Ja se on ehkä yksi maailman kauneimmista alueista. Mutta me näemme myöskin, kuinka vesi on saastunut. Kalakanta on hävinnyt tai pienentynyt. Kalastajat ovat hävinneet. Mistä tämä johtuu? Synnistä. Hosean kirja sanoo meille, että maa murehtii. Linnut ja kalat häviävät. Näin. Ja tästä syystä me saamme täällä rukoilla, niin kuin olemme tehneet, parannuksen tekoa tälle saariston asukkaille. Mutta ei kysymys ole vain saariston asukkaista, vaan sinusta ja minusta ja koko Suomen kansasta. Noudatammeko Jumalan ohjeita vai emmekö? Mutta on lupaus, jos tehdään parannusta, etsitään Jumalaa, käännytään hänen puoleensa ja vastustetaan pimeyttä. Ihmeitä tapahtuu, muutoksia tapahtuu. Ja näitä me ollaan rukoilemassa, muutoksia Turun saaristoon, luontoon, veteen, mutta ennen kaikkea asukkaille. Mutta nyt muutaman kuukauden kuluttua saariston väkiluku moninkertaistuu. Ja me rukoilemme, niin kuin tässä jo teimme, rukoillaan näiden kesäasukkaiden puolesta. Isä, ja ennen kaikkea sitä, että miten heitä voidaan saavuttaa. Roomalaiskirja sanoo, jolle ei ole julistajaa, kuinka he voivat kuulla. Ja kuten siellä on kalasaalit vähentyneet, kalastajat ovat lähteneet pois, näin niin kuin luonnollisesti. Mutta me rukoilemme nyt hengellisessä mielessä, lähetä kalastajia, anna suuri saalis Jeesuksen nimessä. Tätä me pyydämme, halleluja. Mutta ei ainoastaan tällä kohdin ole ongelmia, mutta myöskin saariston asukkailla. Siellä on ikäviä ristiriitoja suomenkielisten ja ruotsinkielisten välillä. Ja me rukoilemme sovitusta ja rauhaa heidän välilleen saaristossa. Vi ber om försoning och fred inom invånarna i skärgården. Rukoilemme tätä rauhaa heidän keskelleen Jeesuksen nimessä. Mutta emme ainoastaan rauhaa, vaan myöskin näiden kansanryhmien välillä. Siellä on kiistoja kalastusoikeuksista, rantaoikeuksista, kaikesta muusta. Me saamme myöskin puhua rauhaa sinne, rauhaa ja sovitusta, anteeksiantoa ja anteeksi pyyntöä ja julistaa Jeesuksen herrautta Turun saaristossa. Amen. Halleluja. Kiitos paljon. Jatkakaa rukousta näiden tärkeiden aiheiden puolesta, saariston puolesta. Rukoilkaa myös, että Ahvenanmaalle saadaan lisää esirukoilijoita. Ja sitten tulee
sieltä Seppo ja Leena. Te rukoilette Suomen, Varsinais-Suomen puolesta ja mä samalla tässä näytän. Joo, tossa mä sanon ensinnäkin tämän, mikä meillä oli siinä Raamatun kohta. Mutta ne, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. Ja he kohottavat siipensä kuin kotkat. He juoksevat, eivätkä näänny. He vaeltavat, eivätkä väsy. Ja siinä oli tämmöinen lause tuolla seinällä, että hengellinen näkykyky ja johtajuus. Ja mä sen verran mä sanon, mä näin tänä aamuna unen. Ennen kuin mä heräsin, se oli tosi voimainen uni. Mä olin jossain tilaisuudessa, mutta mä makasin lattialla. Mä en nähnyt kuin jalkoja, mutta mun ylipyyhki sellainen Jumalan voima. Mutta ennenkin joskus, mutta tää oli ihan toistalo. Tää oli niin väkevä voima, se meni edestakaisin, se pyyhki ja pyyhki. Ja vaikka mä olin unessa, niin se oli ihan kuin olisi totta, niin kuin mä siellä vuoteessa, että niin kuin olisi Jumalan henki pyyhkinyt. Ja kun mä luin tämän Raamatun paikan, täällä, niin mä tiesin, mun on sanottava, että olkoon tämä niin kuin profeetallinen sanoma, ja se uni olkoon profeetallinen ensinnäkin Varsinais-Suomen seurakunnille, Varsinais-Suomen seurakuntien johtajille, rukouspalvelijoille, esirukoilijoille, että Jumala henki tulee, hän vuodattaa sellaisen, mitä me ei ole nähty koskaan, näin mä sen koin, mä koin sen näin. Ja tuolla kun rukoiltiin, niin mä näin vielä, niin kuin hän sanoi, aurasta tänä aamuna. Niin mä näin jotenkin, että Suomen eteläpuolella meni auran toinen siipi ja toinen meni pohjoisen päin. Ihan niin kuin, että pohjoiseen ja itään. Mutta sen auran keskiössä oli saaristo. Ja Jumala niin kuin hengessä sanoi, että se auran keura on rikki. Niin kuin se saaristo on repelöinen. Ja nyt mä ymmärsin, että meidän pitää hengessä rukoilla, että tämä saaristo yhdistyy, niin kuin mitä hän sanoi, mitä rikkinäisyyttä, mutta myöskin, että me Kristuksen ruumiina on entistä enemmällä yhtä, että se auran keula, joka ottaa ensimmäiset iskut, olisi niin vahva. Seurakuntien johtajuus olisi niin vahva, niin väkevä pyhässä hengessä ja rukouksen armeija ei anneta periksi, vaan tiivistetään itseämme yhteen. Ja mä haluan rukoilla tämän asian pois. Taivaassa sä näet meidät, jotka ollaan täältä tänään ja ne, jotka netissä katsoo, elävä Jumala, me ollaan avoimet sun edessä. Me tunnustetaan, että me emme olla tehty tätä työtä niin kuin sydän olisi halunnut monta kertaa. On muut asiat ollut mieltä. Mutta Herra, me halutaan entistä enemmän sitoutua sinuun, olla siinä aurassa. Se osa itse kukin, johon sä oot meidät asettanut niin, että yhtään osa siitä aurasta ei tule puuttumaan. Ja Herra, me rukoillaan saariston ja Ahvenanmaan puolesta myöskin samalla, että kun se on osa Varsinais-Suomea kuitenkin, niin Herra, että se yhdistyy sillä tavalla rukouksessa ja Jumala sun läsnäolossa, että tämä auran keura on niin väkevä ja niin voimainen, kun se aura kääntyy ympäri ja lähtee kyntämään tätä Suomen maata. Herra, että se murtaa kaiken vihollisen vallan ja voiman. Kaikki vihollisen valta ja voima alistuu sen valtavan pyhän hengen voiman alle, jolle sä puet seurakuntasi, jolle sä puet johtajuuden. Ja elävimme me rukoillaan. Kaikki sinun uskovat seurakunnan työntekijät, paimenet, opettajat, johtajat, Herra, että he antaa niin itsensä sinulle, että he voi olla osa sitä auran kärkeä rohkeasti ja päämäärätietoisesti. Me rukoillaan, että tulkoon sun valtakunta, täyttäkö sen Varsinais-Suomen kaikella, mitä sinä tahdot, ei sillä, mitä me tahdotaan, vaan mitä sinä, Jeesuksen nimessä. Savossa oli nähty tästä kartasta, joka näkyy tuolla takana, että Varsinais-Suomi on niin kuin kotka, joka on niin kuin kohoamassa siivilleen. Oliko se näin? Joo. Joo. Ja kiitos Herra, että me rukoillaan Herra, että tämä kotka pääsee siivilleen, että kaikki saasta ja mikä elämän paino tai mikä vaan katkeneet siivet, niin ne eheytyy ja kotka pääsee nousemaan siivillensä niin että se voi todella lentää siellä yläilmoissa ja nähdä Herra sinun suunnitelmiasi ja kertoa niitä seurakunnille niin Varsinais-Suomessa, koko Suomessa, aina maailman ääriin asti Herra. Kiitos Herra, että sinä teet uutta ja tämä on yksi semmoinen
semmoinen kans niin kuin Varsinais-Suomessa uuden alun päivä, Herra. Me kiitetään, ylistetään, Herra, mitä sinä olet tekemässä, ja annetaan sulle kaikki ylistys, kiitos ja kunnia. Aamen, halleluja. Joo, kiitos. Ja toi Kotka jotenkin kuvastaa sitä, koen myös, että Varsinais-Suomella on semmoinen kuin tiedustelutehtävä, eli kulkea niin kuin Herran hengen maailmassa ja tiedustella, että missä mennään ja mitä pitäisi tehdä, niin kuin sanotaan, että isaskarilaiset ties, mitä pitää tehdä. Ja siis se tarkoittaa myös, että viestittää sitten muille joukoille sitten ympäri Suomen, että missä ollaan menossa. Jatketaan rukousta näiden puolesta, ja tekin kaikki siellä ruutujen takana. Ottakaa nämä rukouslistoille ne tulevalle viikolle. Amen. Noustaan kaikki ylös ja nyt rukoillaan väkevästi näiden rukousaiheiden puolesta. Tänne tulee koko ajan lisää rukousaiheita ja laittakaa myös kiitosaiheita sinne, mitä Herra on tehnyt nyt tämän konferenssipäivän aikana. Tänne on tullut tänne seurakuntaan rukousaiheita. Tulkaa koko meidän Zoom-rukoustiimi tänne rukoilemaan. Ja sitten tulee tänne meidän sähköpostiin ja puhelimeen viestejä. Täällä on sairauksia. Uniongelmia, silmäsairauksia, korvasairauksia, perheongelmia, vihollisen painostusta ja sitten myöskin erilaista ihmissuhdeongelmista. Nyt ojennetaan kaikki kädet näiden rukousaiheiden puoleen ja annamme ne Herran työpöydälle. Halleluja. Jeesus on parantaja ja hän on auttaja näissä ihmisissä Jeesuksen nimessä vedessä. Halleluja. Aprideka forari shemparari. Jeesuksen nimessä vedessä forari. Kiitos Herra. Sairauden valta on murrettu Golgatan ristillä. Kiitos Herra, että sinä parannat kaikki meidän sairautemme. Psalmista 103. Kiitos Herra. Halleluja. Totisesti sinä olet voittanut sairauden ja kuoleman ja kirouksen valla. Kiitos, että me saamme julistaa, Herra, sinun verenvoimasi näiden sairauksien yli. Kaikki, Herra, sinun ristisi juurelle. Jätämme nämä sairaudet. Kiitos, Herra. Sinä olet sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Herra, sinun voimasi on sama kuin lihasi päivinä. Kiitos, Herra, että kosketat näitä ihmisiä ja parantumisia tapahtuu tänäkin päivänä. Herra, me uskomme ja me luotamme, Herra, että sinulla on voima parantaa nämä ihmiset. Halleluja. Ylistys sinuun. Kiitos, Herra, että sinä näet nämä kaikki aiheet, mitä täällä on, Herra. Sydämen surut ja, Herra, mitä siellä on mielen päällä ja sydämellä ja alitajunnassa, Herra. Kaikki, Herra, kiitos, että sinä vapauteen tulit vapauttamaan meitä ja päästämään vangittuja vapauteen, Herra, ja siteistä vapauteen Jeesuksen nimessä. Kiitos, että me saadaan kantaa yhdessä nämä ja rukoilla näiden asioiden puolesta, Herra. Tarttua sinuun uskon kautta, Herra Jeesus, sinuun, että sinä olet parantaja, Herra. Me emme voi mitään tehdä, Herra, mutta kun sinä meissä, me sinussa ja sinun voimasi, Herra, niin sairaat paranee Jeesuksen nimessä. Kiitos Herralle ja siunausta teille ja olkaa hyvä. Ja istukaa, olkaa hyvät. Nämä rukoukset jatkuu. Se on vain tässä pientä pintaraapasua, mutta monet nämä rukoilijat viipyy tuntikausia Herran edessä. Ja se on tärkeää, että me viemme kaikki, niin kun Jumala antaa rukoustaakan, niin rukoile niin kauan, että tulee rauha ja vastaus tulee Herralta. Älkää jättäkö rukouksia kesken. Täällä vain osa rukoillaan, mutta sitten siellä rukouskammioissa rukoillaan loppuun asti nämä rukoukset. Ja lähettäkää kiitosaiheita ja muita Jeesuksen nimessä. Ja nyt mun rakas vaimoni Tarja Lappalainen tulee opettamaan tästä sisäisestä parantumista. Ja mitä Herra on hänelle opettanut, niin hän opettaa teille. Ja hän on opettanut muakin niin, että me ollaan molemmat muututtu. Aamen. Kyllä se on Jeesus, joka on sen muutoksen saanut aikaa. Se onkin niin ihmeellistä, että Jeesus saa muutoksen aikaan meidän elämässä. Hän kun tekee jotain, niin sitten me ei ollakaan enää entisellämme. Ja tämä sisäisen eheytymisen ja parantumisen ajatus, niin
se ei ole mikään uusi juttu. Se ei ole mikään tämän päivän trendi, joka nyt on menossa, vaan ihmiset on kautta aikojen tarvinnut sitä parantumista. Ja itse asiassa jo ihan siitä ensimmäisestä syntiin lankeamuksesta lähtien alkoi se ihmisten särkyminen. Vihollinen pääsi varkaisiin, kun sille avattiin ovet. Ja siitä lähtien se on varastanut ja tappanut ja tuhonnut. Se on se, mitä hän tekee. Mutta samassa kohdassa Johannes 10:10 sanotaan Jeesuksesta, että hän on tullut tuomaan elämän ja yltäkylläisyyden. Jeesus tekee ihan päinvastaisia asioita. Hän tekee tyhjäksi niitä paholaisen tekoja ja luo uutta. Siinä on se toivo. Meillä on toivon Jumala. Ja tämä niin kuin puhuminen tästä sisäisestä eheytymisestä, niin se ei ole pelkkää psykologiaa. Niin kuin tämä Irmeli Syts sanoi joskus, hän on monen alan asiantuntija, niin hän sanoi, että psykologian keinoin päästään niin kuin johonkin saakka ihmisten auttamisessa. Mutta pyhä henki menee vielä paljon syvemmälle, paljon pidemmälle. Pyhällä hengellä on, niin kuin, on se voima ja ne lääkkeet ja apu niihin haavoihin. Ja semmoinen perusjuttu Raamatussa, mikä on itse asiassa Jeesuksen ohjelman julistus, minkä hän itse luki siellä kotikaupunkinsa synagogassa, mistä kerrotaan Luukas 4:18, niin se on täällä Jesajan kirjassa. Eli Jumala on jo 700 vuotta ennen Jeesuksen syntymää halunnut ilmoittaa profeettansa kautta ihmiskunnalle, että mitkä on Jeesuksen ne perustehtävät. Herran henki on minun päälläni, sillä Herra on voidellut minut, Jeesuksen, julistamaan ilosanomaa nöyrille tai köyhille. Ensin se ilosanoma, että synnit saada anteeksi, Jeesuksen veri puhdistaa. Ja se puhdistushan se täytyy tulla ensin. Ensin puhdistus synneistä ja anteeksiantamus. Sitten mennään eteenpäin, ei jäädä siihen. Hän on lähettänyt minut sitomaan särjettyjä sydämiä, julistamaan vangituille vapautusta ja kahlituille kahleiden kirpoamista. Voi olla, että joku voi kokea ja ajatella, että kuuluuko tämä mulle? Onko tämä mulle mahdollista? Haluakohan Jeesus mua parantaa? Rakastaakohan hän? Välittääkö hän? Kyllä Jeesus voi. Kyllä hän tahtoo. Kyllä hän tahtoo parantaa. Ja tämä sanan kohta jotenkin minua niin kuin rohkaisi vielä se, että Jumala niin kuin vahvisti vielä, että tämä on se avainasia, mitä hän haluaa tehdä ihmisten elämässä, kun tässä reilu viikko sitten Jeesus ilmestyi meidän seurakuntalaiselle Romeolle unessa. Olette varmaan nähneet TV7:lla Romeon siellä meidän konferensseissa. Ja siinä näyssä Jeesus tuli niin kuin semmoisella juutalaisen näköisen miehen hahmossa. Ja hän luki just tämän Raamatun jakeen useampaan kertaan. Toisti tämän ja sanoi, että tätä julistakaa. Tämä on se, mitä Jumala haluaa tehdä. Tämä on se, mitä hän tekee tänä päivänä yksilöiden elämässä. Ja siitähän se lähtee, kun yksilöihminen saa kokea parantumisen ja eheytymisen. Ja tämä on just sen takia mun sydäntä lähellä myös, koska mä oon itse kokenut niin paljon sitä Jumalan parantavaa työtä. Ja se on ollut Jumalan sydämellä sieltä syntiin lankeamuksesta saakka. Kun Jumala silloin jo näki ja tiesi, kuinka paljon ihminen särkyy, kuinka paljon ihminen rikkoutuu synnin seurauksena. Kun synti tuli maailmaan, niin siitä alkoi ihmisen rikkoutuminen. Siitä alkoi, niin kuin kuolema alkoi tehdä hidasta työtään ihmisessä. Niin kuin Jumala sanoi, että te kuolette. Ihmisen henki kuoli.
Ja se kuolema alkoi tehdä työtä myös siinä sielussa ja ruumiissa. Mutta Jeesus tuli tuomaan elämän ja parantumisen ja niin kuin ennalleen asettamisen. Hän haluaa asettaa ennalleen sen, mikä meissä on rikkoontunut, mikä meissä on särkynyt. Ja mä kysyin niin kuin Herralta, kyselin, että no mikä on se aihealue, mihin nyt keskitytään tänään tässä konferenssissa. Ja mä sain yhden sanan, ja se on yksinäisyys. Yksinäisyys. Onko tuttua? Mä luulen, että aika monelle on tuttua yksinäisyys ja yksinäisyyden kokeminen. Ja mitä enemmän on niin kuin sitä haavoittumista ja sellaista siellä sydämessä ja sisimmässä, niin yksinäisyys tahtoo olla se seuralainen. Koska rikkinäinen ihminen rakentaa itselleen myös semmoisen suojamuurin. Jotenkin sitä vaan tulee torjuneeksi niin kuin ihmiset siellä läheltään. Tulee sitä ulkopuolisuutta ja voi olla yksin ihmistenkin keskellä. Se on oikeastaan kaikkein kipeintä kokea olevansa yksin ja yksinäinen, vaikka on ihmisiä ympärillä. Lapsikin voi olla yksinäinen. Varsinkin tämän ajan lapset, jotka monet kokee kiusaamista koulussa ja vanhemmat on kiireisiä. Ja vanhemmilla voi olla monta muuta agendaa ja voi olla, että vanhemmat on itse niin rikkinäisiä, eikä pysty niin kuin antamaan lapselle sitä, mitä hän tarvitsee. Voi olla aikuisia, jotka ei ole kuitenkaan aikuisia. Se sisin on jäänyt, tunne-elämä on jäänyt kehittymättä ja ollaan vähän niin kuin isoja lapsia. Ja silloin on vaikea olla niin kuin aikuinen lapselle, olla isä tai äiti lapselle. Ja omasta kokemuksesta voisi sanoa niin kuin tästä yksinäisyydestä, että kun se yksinäisyyden kokemus on oikein syvää, niin se on tosi kipeää. Ja mä ajattelin joskus, että olenkohan mä taivaassakin yksin. Se mun kokemus oli niin jotenkin semmoinen, että eihän mulla ole mistään muusta kokemusta kuin yksinäisyydestä. Kunnes Jumala pääsi tekemään sitä parantavaa työtään. Ja siksi mä niin kuin jaan tätä teille täällä ja siellä kotikatsomoissa, että teissä heräisi toivo. Sullakin on toivoa, koska Jumala on niin kuin tehnyt työtä minussa ja parantanut ja eheyttänyt, niin että mä voin tässä jakaa siitä teille. Sullakin on toivoa. Meillä on toivon Jumala. Hän ei ole niin kuin toivoton meidän kenenkään kohdalla. Ajattelee, että ei, tämän ihmisen kanssa ei voi, tämän kanssa ei voi tehdä mitään. Ei, Jumalalle on kaikki mahdollista. Jokaisen kohdalla. Se ei tapahdu niin kuin ihan tuosta hetkessä. Jumala voi kyllä hetkessäkin tehdä paljon asioita, mutta se, monesti se eheytyminen on kuitenkin sellainen prosessi, joka vie aikaa. Mutta kun me antaudutaan siihen Jeesuksen työpöydälle, annetaan hänen tehdä sitä työtä meissä, niin hän tekee sen työn. Ja hän niin kuin avaa niin kuin niitä lukkoja, niitä sisimmän lukkoja. Monesti se sisin on, saattaa olla niin lukossa. Ja jos lapsi on niin kuin vailla rakkautta, niin pieni lapsi on aikansa niin kuin auki. Ja niin kuin odottaa, että tuleeko sitä rakkautta jostakin. Tuleeko se tyydytettyä jotakin kautta. Se rakkauden nälkä ja se tankki, rakkauden tankki. Mutta jos sitä rakkautta ei tule, eikä se tankki täyty, niin jossain vaiheessa se lapsi sulkeutuu. Se sisin sulkeutuu. Ja sitten se ei pysty enää ottamaan vastaan rakkautta. Kunnes Pyhä Henki pääsee sitä avaamaan, sitä sydäntä uudestaan. Mä muistan, kun mä olin itse vielä hyvin lukittu ja puoliso sanoi, että mä rakastan sua. Ja mä ajattelin, että no
No mun mieliksen sanoo sille, että ei se voi totta olla. Koska mun sisin oli lukossa. Ei ollut kykyä ottaa vastaan sitä rakkautta. Kunnes Pyhä Henki pääsi tekemään työtä. Ja niin kuin voi niin kuin luopua niistä suojamuureista. Voi niin kuin tiili kerrallaan alkaa purkamaan sitä muuria. Ja sitten kun se muuri niin kuin alenee ja sinne tulee niitä aukkoja, niin Pyhä Henki pääsee tuomaan sitä rakkautta. Ja sitten ihmistenkin rakkaus alkaa pääsemään sisälle. Ja sitten se rakkaus hoitaa. Ja parantuu, ne pääsee tapahtumaan. Ja se on niin kuin semmoinen myönteinen noidankehä. Noidankehä on kyllä paha sana, unohdetaan se. Mutta sanotaan, että lumipalloefekti. Että aina enemmän pääsee rakkautta sisään ja aina enemmän Pyhä Henki pääsee hoitamaan. Ja tuossa jonkun kanssa oli puhetta ujoudesta. Mä muistin, että niin todella. Siis mä olen ollut aivan mielettömän ujo lapsena ja semmoinen niin kuin sukulaistenkin keskellä, että en mä olisi millään kehdannut tulla niin kuin näköiselle ja tapaamaan sukulaisia ja näin. Ja jossain vaiheessa niin joku profetoi mulle, että sinä et ole ujo. Ja mä niin kuin tajusin, että niin, että ehkä mä en oikeasti olekaan ujo, mutta mä olen vaan lukkiutunut niiden hylkäämisen kokemusten niin kuin vaikutuksesta ja se kaikki, mitä on ollut. Ja sitten vaikenemisen kulttuuri ja myös siellä kotikuvioissa. Täällä joku mainitsi sen suomalaisen niin kuin vaikenemisen, sen puhumattomuuden, että asioista ei pystytä puhumaan. Sekin on sellainen lukitseva asia. Ja Jumala on sitten sitä ujouttakin niin kuin höylännyt pois ja antanut semmoista vapautta. Jeesus voi avata ne sisimmän lukot. Mä mietin taas, että kukahan Raamatussa on ollut semmoinen, no siellä on ollut tietysti paljonkin niitä, jotka on kokenut myös yksinäisyyttä. Raamattu on siitä ihana kirja, että siellä on se elämän koko kirjo. Siellä on ihmisiä niin kuin kaikenlaisia, kaikenlaista elämän kokemusta. Mutta sitten kuitenkin siellä näkyy aina se, että Herra on hyvä. Ja vaikka Jumala joutuu antamaan meille vaikeitakin kokemuksia, vaikeitakin asioita, se eheytymisen prosessikin, niin siinä mennään läpi myös kipeitä asioita, ja, jotka sattuu. Mutta parempi on kärsiä vähän kipua siinä eheytymisessä, kuin kärsiä koko ikänsä sitä hylkäämisen kipua ja sitä särkyneisyyden kipua. Kannattaa mennä Jeesuksen kanssa vaan läpi sen eheytymisen. Sen palkka on suuri. Ihan niin kuin, no se on vähän niin kuin semmoista luvatun maan valtausta. Meillä on jokaisella semmoinen luvattu maa, joka Jumala on niin kuin kutsu. Jumala niin kuin kutsuu valtaamaan, että valtaa se sun luvattu maa. Kun vihollinen on päässyt varastamaan siitä meidän tontista, siitä, minkä Jumala jokaiselle varannut sen oman elämän niin kuin alueen ja kutsumuksen ja tehtävän. Vihollinen on nakertanut sieltä meiltä tilaa. Niin Jumala kutsuu meidät valtaamaan sen takaisin. Sen luvatun maan, jonka Jumala on meille itse kullekin luvannut. Hän ei ole tarkoittanut meitä elämään siellä meidän niin kuin olohuoneen jossakin nurkkauksessa, vaan että me käytetään hyväksemme koko se olohuone, koko se ihana valoisa elämän olohuone, minkä Jumala on valmistanut meille jokaiselle. Ja jokaiselle hän on varannut semmoisen elämän tehtävän ja sen mandaatin. Ja että me voidaan niin kuin, loistaa sitä Jumalan kirkkautta, että se saa välittyä meidän kautta. Jos me ollaan oikein tukossa ja lukossa, niin ei se pääse välittymään, vaikka meillä on se Jumalan elämä täällä sisällä, me ollaan uskossa. Mutta kun meillä on ne lukot siinä ympärillä, niin se ei pääse välittymään. Ja Jeesus haluaa, että se hänen kirkkautensa pääsee meidän elämän kautta tulemaan näkyviin. Meitähän ihmisiähän ihmiset, toiset ihmiset katsoo. Ja kun ne näkee, että Jeesus tekee työtä meissä, saa aikaan muutosta, niin ihmiset näkee siinä se Jumalan kirkkauden. Siinä se tulee ilmi.
No niin, se Raamatun henkilö Joosef oli ainakin sellainen. Jokainen muistaa Joosefin, kuinka ne veljet myi hänet sinne Egyptiin orjaksi. Ja nehän oli itse asiassa velipuolia, ne ei ollut täysveljiä kukaan. Ainoastaan se Benjamin, se nuorimmainen, Joosefista vielä nuorempi, niin oli täysveli samasta äidistä. No siellä oli kateutta ja siellä oli hylkäämistä ja siellä oli kaikkea. Ja varmasti Joosef koki semmoista yksinäisyyttä ja semmoista orpoutta, kun yhtäkkiä hänet irrotettiin omasta perheestään sinne. Hän oli ollut niin kuin tavallaan isänsä lemmikki ja nyt hänestä tuli orja vierasta kieltä puhuvien keskelle ja vieraaseen kulttuuriin. Ja hän oli vain toisten käskytettävänä. Mutta hän turvasi Jumalaan. Jumala piti hänestä huolen. Me voidaan olla tämmöisiä Joosefia, mutta kun me turvataan Jumalaan, niin hän pitää huolen. Ja hän niin kuin nostaa meidät siihen asemaan ja siihen, mihin Jumala on alun perin meidät tarkoittanut. Sitten yksi sana, mikä kanssa niin kuin nousi tässä, niin on semmoinen kuin kapina. Jos me ollaan kärsitty paljon niin kuin semmoista väärinkohtelua ihmisten taholta ja mitä kenenkäkin elämässä voi olla, niin voi tulla myös semmoista salaista kapinaa, semmoista torjuntaa, että me niin kuin tulee semmoinen hylkimisreaktio. Vähän niin kuin nykyään voidaan ihmiseen laittaa uusi keuhko tai uusi munuainen tai sydän, ja elimistö voikin alkaa hylkimään sitä. Meissä voi olla semmoinen luontainen hylkiminen vähän niin kuin Jumalan sanaa kohtaan ja Jumalan neuvoja kohtaan. Siihen tarvitaan Pyhän Hengen lääke, että se hylkimisreaktio niin kuin väistyy, ja että meidän sydämet ja mielet saa avautua sille Jumalan sanan lääkkeelle, Jumalan sanan neuvoille, ja ottamaan vastaan sen, mitä Jumala tahtoo sanansa ja julistuksen kautta meille puhua. Ja hän on toivon Jumala. Hänessä sinullakin on toivo. Ja se, mikä mua on niin kuin sykähdyttänyt, mä luen vielä jonkun Raamatun kohdan, jos mä löydän täältä sen. Joo. Psalmi 147 ja 11. Oletteko te ajatellut, minkälaisiin ihmisiin Jumala mieltyy? Tässä se sanotaan. Herra mieltyy niihin, jotka häntä pelkäävät. Niihin, jotka panevat toivonsa hänen armoonsa. Monessa Raamatun kohdassa niin kuin ilmaistaan tämä, että Jumalaa miellyttää se, että ihminen laittaa toivonsa Jumalan armoon. Me saadaan laittaa koko toivomme, koko painolla Jumalan armoon. Hän niin kuin haluaa oikein, että me levätään sinne Jumalan armossa. Ei siinä, että me yritetään jotenkin palanella itteemme tai päästä jostakin huonosta jutusta eroon tai jotenkin vähän kohottaa sitä omaa elämää. Ei, vaan me vaan turvataan Jumalan armoon. Se miellyttää häntä. Aamen. Joo. Kiitos Herralle, halleluja. Tarja valtava saarnaaja, halleluja, Jeesuksen nimessä. Amen, kiitos Jeesus. Amen. Nyt mä pyydän musiikkimiehiä tänne ja Jukka Myllymäki tulee tukipuheen pitämään. Ja Kolerin uhrin lahjan kantajat, tulkaa tänne jo valmiiksi. Ja Jukka tulee Kokkolasta. Nyt on 4-5 minuuttia, sillä on aika. Nyt heti jo. Tervetuloa Jeesuksen nimessä. Joo. Ole hyvä. Kiitos. Israelin kansa oli vaelsi Egyptistä pois ja kuinka ollakaan napina ylty siellä ja tuli nälkä. Mutta Herra oli luvannut pitää huolen heistä. Ja täällä sanotaan näin, että Herra sanoi Moosekselle
katso, minä annan sataa teille leipää taivaasta ja kansa menköön ja kootkoon kunakin päivänä sen päivän tarpeet. Näin minä koettelen heitä, vaeltavatko he minun lakini mukaan vai eivät. Ja kun he kuudentena päivänä valmistavat sen, mitä ovat tuoneet kotiin, niin sitä on oleva kaksi kertaa niin paljon kuin mitä he muutoin joka päivä kokoavat. Ja israelaiset tekivät niin, ja he kokosivat yksi enemmän, toinen vähemmän. Mutta kun he mittasivat sen koomermitalla, niin ei sille jäänyt liikaa, joka oli koonnut enemmän, eikä siltä puuttunut, joka oli koonnut vähemmän. Jokainen oli koonnut niin paljon kuin hän tarvitsi. Ja Mooses sanoi heille, älköön kukaan jättäkö siitä mitään huomiseksi. Mutta he eivät kuulleet Moosesta, vaan muutamat jättivät siitä jotakin huomiseksi. Niin siihen kasvoi matoja ja se rupesi haisemaan ja Mooses vihastui heihin. Kuudentena päivänä on teidän koottava, mutta seitsemäntenä päivänä on sapaatti, silloin sitä ei ole. Eli kuudentena päivänä tuli seitsemännenkin päivän annos. Kuitenkin muutamat kansasta lähtivät seitsemäntenä päivänä kokoamaan sitä, mutta he eivät löytäneet mitään. Ajattelin tätä, että Jumala on antanut meille varoja ja haluaa antaa meille varat tähän päivään ja tähän sukupolveen. Tämä on meidän aika. Nyt on meidän aika toimia ja meidän sukupolven aika toimia. Me monesti mietitään jo tulevaa sukupolvea, miten meidän lapset pärjää ja niin edespäin, ja joka on tietysti tärkeääkin näin, mutta me emme voi rakentaa heidän elämäänsä sitä. Heidän täytyy kuitenkin rakentaa se oma elämänsä. Ja näin minä ajattelen tässäkin, että on kullekin päivälle on oma annoksensa ja myöskin varat. Ja näin me saadaan antaa omastamme tähän tapahtumaan, TV7:n lähetyksiin ja valtakunta rukoilee tapahtumaan ja niiden kulujen peittämiseen. Ja sanon nämä tukitiedot täältä, joka on puhelinlahjoituksena 0600-020-30 numero. Sillä tulee 12,77 euroa. Tekstiviestilahjoituksena, jos laitat taivas, kirjoitat sinne ja 16499 viestin, sillä tulee 12 euroa. Ja jos laitat taivas 20, niin sillä tulee 20 euroa. Ja tilille lahjoitus, tilinumero näkyy ruudussa ja voit käyttää siinä viitettä 28446. Ja sitten me kootaan täällä rahalahja ja voit käyttää korttia. Ja sitten näistä tuloista sitten, kun jää ylimääräistä, niillä on tuettu saavuttamattomien heimojen evankeliointityötä Indonesiassa ja Afrikan Kenian orpokouluprojektina. Ja itse sain käydä 3 vuotta sitten tuolla Indonesiassa, tiedän sen Raamattukoulun, mitä siellä tapahtuu, ja sain tutustua siellä opettajiin ja oppilaisiin. Ja se oli mielenkiintoinen koulu siinä mielessä, siellä on yli 30 vuotta rukoiltu yötä päivää. Ja sen koulun seurauksena on istutettu yli 2000 seurakuntaa Indonesiaan 17 000 saarelle. Ja sekin oli mielenkiintoista, että siellä oli yli 100 oppilasta silloin, sinä vuonna 3 vuoden koulutus aina, niin oppilaat lähtee 3 paikkaan. Kaikki lähtee evankeliumeen, kaikki oppilaat lähtee Herran elopellolle. Jotkut menee seurakuntiin auttamaan, jos on seurakuntia. Toiset meni sitten sellaisiin paikkoihin, missä oli 2-3 perhettä auttahan. Ja aina oli muutamia, jotka halusi mennä sitten, missä ei ollut ketään, näiden saavuttamattomien äärelle. Ja tähän menee se raha, mihin on lähetetty näitä
evankelistoja. Herra, sinua väkevästi siunatkoon, iloista sydämenantajaa, Herra rakastaa ja tee tämä levosta käsin, ei pakosta. Halleluja. Ja tässä musiikin tahdissa annamme lahjan Herralle ja käteisuhri kerätään täällä ja korttiuhrausmahdollisuus on tuolla kirjanmyyntipöydät näette Tarjan puheille, niin se järjestyy siellä Jeesuksen nimessä. Ja nyt ylistämme Herraa ja kiitos, että siunaat tämän lahjan, siunaat TV7, siunaat Herra jokaista täällä olevaa ystävää. Kiitos Herra, että sinä olet suuri lahjanantaja, kun olet antanut meille elämän isolla eellä Herran nimessä. Kiitos, saamme antaa kaiken Herralle, kaikki Herralle Jeesuksen nimessä. Ja sinä olet luvannut pitää huolta niistä, jotka Herraa turvaavat. Kiitos Jeesus, siunaat hengellisesti ja ajallisesti jokaisen elämän Jeesuksen nimessä. Aamen. Olkaa hyvä. Liikekannalle pano. Hallelujaa. Hiukan toisenlainen kuin se, mistä lehdissä puhutaan. Nyt nousee armeija, joka rakastaa ihmiset Jeesukselle. Hallelujaa. Pukeudu valkeuden varuksiin. Liikekannalle pano. Kutsu suurimman johtajan. Valtava elämän jano on vaivana maailmaan. Liikekannalle pano kaikkein suurimman armeijan. Pukeudu valkeuden varuksi, valmistaudu valtauksiin. Liikekannalle pano, kutsu suurimman johtajan. Valtava elämän jano on vaivana maailmaan. Liikekannalle pano, kaikkein suurimman armeijan. Pukeudu valkeuden varuksiin. Valmistaudu valtauksiin. Liikekannalle pano, kutsu suurimman johtajan. Valtava elämän jano on vaivana maailmaa. Liikekannalle pano, kaikkein suurimman armeijan. Pukeudun valkeuden varuksiin, valmistaudun valtauksiin. Hei, heti kun pääset eroon niistä satasista, jotka sun on kädessä, niin ala taputtaa tahdissa. Hallelujaa. Liikekannalle pano, kutsu suurimman johtajan. Valtava elämän jano on vaivana maailmaa. Liikekannalle pano kaikkein suurimman armeijan. Pukeudu valkeuden varuksiin, valmistaudun valtauksiin. Vielä kerran. Liikekannalle pano, kutsu suurimman johtajan. Valtava elämän jano on vaivana maailmaa. Liikekannalle pano kaikkein suurimman armeijan. Pukeudu valkeuden varuksiin, valmistaudu valtauksiin. Hän on täällä. Hän sua tahtoo kohdata. Hän on täällä. Edessäsi Herramme, tyydistäen olemme. Kiitos kaikki paljon.
valtias, kun olen täällä. Edessä siihen vamme, ylistäen olemme. Kiitos kaikki valtias, kun olet täällä. Hän on täällä. Jeesus on täällä. Hän sua tahtoo kohdata. Hän on täällä. Edestäsi herramme, ylistäen olemme. Kiitos kaikki valtias, kun olen täällä. Hän on täällä, hän on täällä, hän sua kohdata, hän on täällä. Edessäsi Herramme, ylistäen olemme, kiitos kaikki valtias, kun olet täällä. Edessäsi Herramme, ylistäen olemme. Kiitos kaikki valtias, kun olet täällä. Herra on täällä meidän keskellämme. Väkevä Jumala, kiitos Jeesus. Sinä olet täällä, Herra. Kiitos ja siunaat, Herra, tämän lahjoituksen. Kiitos ja siunaat sen moninkertaiseksi sielujen pelastukseksi Suomessa ja kaikkialla maailmassa. Kiitos, Herra, että sinä olet suuri sadonkorjuun Jumala, halleluja. Ja annat lopun ajan sadonkorjuun tähän planeetalle, Herran nimessä, että miljoonat ja miljardit pelastuu, Herran nimessä. Kootaan taivaan aittoihin Jeesuksen nimessä ja veressä. Ylistys, Herra, sinun nimelläsi. Kiitos Jeesus. Halleluja. Halleluja. Amen. Halleluja. Istukaa, olkaa hyvät. Betania koti on tehnyt uran uurtavaa työtä tässä maassa sisäisen parantumisen sieluhoidon koti, johon saa mennä tänäkin päivänä 3 päivän jaksoille, ja siellä rakennetaan uutta uudisrakennusta, kun niin paljon tulee asiakkaita, ettei ne mahdu mihinkään, tarvii uusi talo. Halleluja. Ja kun rakennetaan tämä ajallinen talo, niin Herra haluaa rakentaa näitä rikkinäisiä ehjäksi, korjata ehjäksi. Ja nyt Maria Kallio, joka on tehnyt pitkän päivätyön siellä, tulee meille opettamaan näistä asioista Jeesuksen nimessä, mitä Herra antaa. Amen. Ole hyvä. Hallelujaa. Kiitos Jumalalle, että me saadaan olla täällä yhdessä ylistämässä Jumalaa, julistamassa hänen sanansa. Ja niin kuin vetämässä Jumalan siunausta tämän maan ylle ja tämän alueen ylle ja koko maailman ylle, koska Jumala on suuri, Jumala on ihmeellinen, Jumala on kaikkivaltias. Hän on meitä rakastava Herra. Hän haluaa ilmestyä. Hän haluaa, että me nähdään, kuka hän on. Että me opitaan tuntemaan hänet semmoisena Jumalana, kun hän ihan oikeasti on. Voi miten monta kertaa meillä on ihan väärä kuva Jumalasta, meidän taivaallisesta isästä, joka on niin rakastanut meitä, että hän antoi oman poikansa uhriksi meidän edestä. Että yksikään ihminen ei joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän aikojen sen jälkeen, kun täältä ajasta lähtee pois, että saisi iankaikkisen elämän ja vielä saisi rikkaan elämän täällä ajassakin. Sen on Jumala meille varannut. Eikö ihmeellistä? Ja sitä Herraa me saadaan julistaa. Mä olen tosi kiitollinen siitä, että me saadaan olla täällä Varsinais-Suomessa. Ihan mä kanssa näin siitä kartasta sen, että tämähän on ihan niin kuin semmoinen auran kärki ja semmoinen
semmoinen niin kuin kaikki tuulet tuolta mereltä vastaan ottava alue. Että tämä on semmoinen oikein niin kuin ydinalue Suomessa, joka tarvitsee aivan erityistä Jumalan varjelusta, Jumalan ilmestymistä, niin että täältä saa sitten lähteä läpi koko Suomen se valtava herätys, jonka hän tulee antamaan. Ja on ihana, että me saadaan täällä olla rukoilemassa näiden asioiden, tämän alueen ja näiden paikkakuntien puolesta. Mutta on ihana, että me saadaan olla rukoilemassa myöskin Jumalan kansan puolesta, koska Jumala haluaa ilmestyä nyt tällä hetkellä ennen kaikkea oman kansansa keskellä. Aamen, koska sieltä se lähtee se herätys, kun Jumalan kansa nousee siihen asemaan, jonka hän on tarkoittanut sille, niin silloin on tämä maailma voitettu. Ja sen takia vihollinen vihaa aivan erityisellä tavalla sitä, että Jumalan kansa nousisi ja Jumalan kansa näkisi sen aseman, joka meillä on Kristuksessa. Hallelujaa. Ja että sen, että kaikki vallat ja voimat on jo asetettu Jeesuksen jalkojen astinlaudan alle. Ja hänessä, ei itsessämme, mutta hänessä me ollaan jo voittajia. Hänessä me jo ollaan voittajia. Ja mä uskon, että Jumala haluaa niin kuin avata meidän silmät näkemään, niin kuin hän näkee asiat. Ja hän haluaa avata meidän mielemme omistamaan asiat, niin kuin hän haluaa ne omistavan. Että meidän katse on hänessä, ei näissä olosuhteissa ja tässä ajassa, jota me eletään, vaan siinä, mitä hän tekee, mitä hän on, mitä hän voi. Ja mitä hän haluaa. Ja niin kuin se, että mä oikein niin kuin koen hengessä sen, että Jumala oikein niin kuin ravistelee ja silleen, että voi että kun ne nyt ymmärtäisi. Voi että kun ne nyt tulisi mun luo. Voi että kun ne nyt näkisi tämän tilanteen sillä tavalla. Mutta sitten meillä on ne omat asiamme, niin monilla on ne omat asiamme, ne jarrut siellä. Meidän omassa elämässä, jotka aina niin kuin vie läpi, joista aina ne Jumalan antamat siunaukset, lupaukset, voittovoima, että se pääsee valumaan pois sieltä. Ja sen tähden me tarvitaan tätä sisäistä parantumista. Ja niin kuin toi Tarja sanoi tuossa hyvästi, että tämä ei ole mikään uusi oppi, jota me julistetaan, kun me tätä sisäistä parantumista julistetaan. Me ollaan tosiaan yli 30 vuotta siellä Betania-kodissa tehty tätä työtä, ja tämä Jumalan näystä syntynyt tämä meidän paikka siellä. Ja mä luen ihan siitä samasta paikasta, mistä toi Tarja luki, niin se Jesaja 61:1 on myöskin meidän toiminnan ihan tämmöinen niin kuin pohja ja perustus. Ja se eikö ihmeellistä, että jo 700 vuotta ennen Jeesuksen maailman tuloa, niin Jumala näki tämän. Ja Jumala näki kaiken sen, mitä hän oli suunnitellut. No totta kai hän näki. Mutta sanotaan, profetoitiin, Jesajakin näki sen ja profetoi Jeesuksesta nämä asiat, nämä kolme asiaa. Että Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan ilosanomaa nöyrille. Sitä, että synnit on anteeksi annettu Jeesuksen nimessä ja maahan vuotaneessa veressä. Ja sen tähden meillä on tie avattuna Jumalan sydämelle asti. Ja me voidaan periä taivasten valtakunta. Mutta siinä ei ole kaikki, vaan sen lisäksi hän on lähettänyt minut sitomaan särjettyjä sydämiä. Elikkä silloin jo Jeesuksen ohjelman julistukseen kuului myöskin tämä. Hän on tullut sitomaan särjettyjä sydämiä. Ja miten paljon tänä aikana on niitä särjettyjä sydämiä. Me ollaan varmaan siellä Betania-kodissa jotenkin yhdellä aitiopaikalla näkemässä näitä särjettyjen sydämien määrää Suomen kansan keskuudessa. Ja sitten jos me mennään ulkomaille, niin siellä on ihan sama tilanne. Ei tämä ole vain Suomen ongelma, vaan tämä on koko maailman tilanne. Sama on Venäjällä, sama on Israelissa, sama on Norjassa, sama on Ruotsissa, sama on joka puolella. Että tämä ei ole vain meidän suomalaisten ongelma. Kun
oltiin vuosia sitten Englannissa semmoisessa konferenssissa, niin siellä keskusteltiin sen ulkomaantyöjohtajan kanssa, niin Jumala oli hänelle opettanut ihan samoja asioita, ja me ihmeteltiin sitä, että onpa kumma, että Jumala on teille opettanut ihan samoja asioita kuin meille siellä Suomessa, että ettehän te vaan ole käynyt salaa kuuntelemassa meitä. Niin se iso mies sanoi silleen hymyillen, että sama isän sydän. Jumala haluaa parantaa kansansa. Jumala haluaa vapauttaa kansansa. Ja kun me oltiin lähdössä tänne nyt tänne muutama päivä ennen kuin oltiin lähdössä tänne Turkuun rukoilemaan ensiksi tuonne alueelle ja sitten tähän konferenssiin, niin meidän Silja näki ilmestyksessä semmoisen, hän näki tämän kaupungin yllä semmoisen kovan kiiltävän kupolin. Sitten hän rupesi sitä kyselemään, että mitä se tarkoittaa se kupoli. Niin hän on nähnyt usean niin kuin muidenkin paikkakuntien yllä semmoisen kupolin, mutta ne on ollut joka paikkakunnalla vähän erilaisia ne kupolit ja sen paikkakunnan erityisongelmiin niin kuin liittyen. Mutta täällä Turussa hän näki semmoisen kovan kiiltävän kauniin kupolin, mutta se oli kova kupoli. Ja sitten siihen tuli käsi, joka alkoi siitä niin kuin kuoria pois silleen kerroksittain semmoisia levyjä pois sen päältä. Aina yksi kerros pois siitä päältä, toinen kerros pois siitä päältä ja kolmas kerros pois siitä päältä. Niin kauan, kunnes tuli esille kaunis kaupunki sieltä alta. Ja mä uskon, että Jumala on näidenkin päivien aikana tekemässä täällä semmoista kuorintaa. Pois tämän kaupungin yltä, pois ihmisten sydämistä. Ja nyt kun me rukoillaan koko tämän kaupungin puolesta, niin me rukoillaan henkivaltojen murtumista tämän kaupungin yltä. Että ne henkivallat murtuu, jotka tätä kaupunkia pitää silleen niin hallussansa ja pitää myöskin ihmisiä sidottuna. Ja kun nämä henkivallat on saatu murrettua pois, niin silloin alkaa myöskin ihmisten sydämissä tapahtua asioita. Ja mä sitten kysyn Jumalalta sitä, että mistä sä haluat, että mä tällä kertaa täällä puhun? Mä en osaa puhua oikein muusta kuin tästä sisäisestä parantumisesta, mutta siinä kyllä puhumista on ihan tarpeeksi. Ja kun mä kyselin tosiaan tämän kerran tämmöistä aihetta, niin Jumala sanoi, että puhu pelosta. Puhu pelosta. Ja kuinka paljon pelko hallitsee Jumalan kansaa? Erilaiset pelot. Kuinka paljon pelko rajoittaa meidän toimintaa, vaikuttaa meidän toimintaan ja on niin kuin semmoinen hallitseva tekijä meidän elämässä. Otetaan toi Tarja tuossa alussa kanssa sanoi, että mistä nämä ongelmat lähti liikkeelle kaiken kaikkiaan ja sieltä syntiin lankeemuksesta hän ne lähti liikkeelle. Ensimmäisen Mooseksen kirjan luvussa 3:10 kerrotaan siitä, kuinka tottelemattomuuden tähden ihminen lankesi pois siitä suojavarustuksesta, joka hänellä oli ollut. Kun Jumala loi ihmisen, niin ihminen oli avoimessa suhteessa Jumalan kanssa. Ja hänellä oli se taivaallinen suojavarustus hänen yllänsä ja kirkkauspuku hänen päällänsä. Mutta sitten kun ihminen lankesi syntiin ja oli tottelematon Jumalan käskylle, niin silloin se kirkkauspuku särkyi hänen päältänsä ja myöskin se suoja hänen yltänsä lähti pois. Eli pelko on myöskin, sen seurauksena pelko tuli ihmisen elämään. Kun Jumala sitten käyskenteli siellä puutarhassa ja kysyi, että missä sinä olet, niin Adam sanoi, että minä pelkäsin, silloin tuli pelko. Ja pelko on synnin seurausta. Ja pelko tarvitsee myöskin sovituksen. Mutta sovitus on saatu.
Silloin kun Jeesus meidän edestä kärsi Golgatan ristin puulla ja hän siinä ennen sitä kärsimystaipaleelle lähtöänsä, hän rukoili siellä Getsemaanissa. Mä uskon, että yksi niistä asioista, joiden tähden Jeesus hikoili verta siellä, oli se pelko. Pelko, mitä tulee tapahtumaan. Siis koko maailman pelko, koko vihollisvaltojen uhka ja pelko oli häntä vastassa siinä. Ja Jeesus jo sanoi, että Herra, jos mahdollista, niin menköön tämä malja minun ohitseni. Mutta ei kuitenkaan niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Ja Jeesus kesti. Hän kävi läpi, hän voitti kaiken sen pelon Jumalan isän avulla. Hän voitti sen pelon ja pelko on sovitettu. Sovitus on saatu myöskin pelosta. Sen tähden me voidaan vapautua myöskin pelosta. Kaikella tavalla hallitsevasta pelosta. No jotakin ajatuksia nyt tämän pelon suhteen. En nyt pidä mitään sen kummempaa esitelmää tästä, mutta jotakin ajatuksia, mitä Jumala on siitä nyt sydämelle antanut tätä tilaisuutta varten. Jeesuksesta sanottiin vielä, että siellä Johanneksen ensimmäisessä kirjeessä sanotaan, että luvussa 4 jakeessa 18, että täydellinen rakkaus karkottaa kaiken pelon. Täydellinen rakkaus, joka Jeesus on, täydellinen rakkaus, hän karkottaa kaiken pelon. Hänen läsnäolonsa on se ainoa, joka voi karkottaa meiltä kaiken pelon ja antaa meille turvallisuuden. On olemassa tervettä pelkoa myöskin, joka panee semmoiset terveet rajat meidän elämän ympärille, että ei kaikki pelko, koska kaikki tunteet on Jumalan luomia tunteita, mutta vihollinen varasti sen pelon omaan käyttöönsä sentin länkeemuksen seurauksena. Terve pelko panee meidät niin kuin karttamaan ja semmoisia asioita, jotka on meille uhka ja jotka on meille vaarallisia. Se on hyvä asia. Ja sitten on olemassa myöskin Jumalan pelkoa, joka on äärettömän tärkeä asia meidän elämässä, että meillä on Jumalan pelko, eli Jumalan kunnioittaminen ja Jumalan arvovallan tunnustaminen meidän elämässämme, että me emme mene yli sen, mitä Jumala sanoo. Mutta sitten katsotaan vähän, että missä ne pelon juuret meidän omassa elämässä. Pelko tuli maailmaan sieltä syntiin lankeemuksesta, mutta sitten miten se voi niin kuin meidän omaan elämään tulla hallitsemaan. Ja pelon juuret voi olla syvällä meidän elämässä. Ja monta kertaa ne pelon juuret on hyvin syvällä meidän elämässä. Pelon juuret voi olla ihan siellä lapsuudessa lähtien ja hyvin monta kertaa kohdataan sieluhoidossa myöskin se, että pelon juuret voi olla siellä äidin kohdussa jo, tai joku jo sukupolvien takana olleissa tapahtumissa tai asioissa, joilla on avattu ovet sielun viholliselle ja on avattu ovet pelolle tai tapahtunut jotakin semmoista. Eli pelko on myöskin tämmöinen suvun kirous voi olla. Ja silloin, jos se on semmoinen suvun kirous, niin se on tärkeää, että se hoidetaan ihan sieltä lähtien, että jos sen juuret ulottuu sinne sukupolvien taakse, niin se on tärkeää, että Jeesuksen nimessä sanoudutaan irti sukupolvien takaa tulevasta pelon siteestä, joka siirtyy joka semmoisena niin kuin käyttäytymismallina, mutta myöskin semmoisena demonisena siteenä sukupolvelta toiselle. Mutta Jeesuksen nimessä se on voitettu myöskin Golgatalla, ja me saadaan hänen nimessänsä sanoutua irti pelon tämmöisestä sukupolvia hallitsevasta vallasta tai tämmöisestä suvun kirouksesta. Mutta sitten pelko on voinut tulla, mä nyt lähden sieltä alusta järjestyksessä, mitä niin kuin ajattelin, että voi pelko tulla, niin äidin kohdusta lähtien jo. Jos on suunniteltu aborttia, sikiö siellä äidin kohdussa kuulee kyllä ne, mitä äiti suunnittelee ja ajattelee, tuntee äidin ajatukset
Ja jos on suunniteltu aborttia tai yritetty aborttia tai on ei-toivottu lapsi, niin kyllä se lapsi tuntee jo siellä äidin kohdussa sen, että mä en ole toivottu, mä en ole hyväksytty. Ja pelko voi tulla jo sieltä äidin kohtuun. Rukouspalvelussa kohtaa aika usein tämmöisiä asioita. Mutta se on ihan valtava asia, että Jeesus voi parantaa sieltä lähtien. Raamattu sanoi, että Jeesus on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Ja sen tänne hän voi mennä sinne äidin kohtuun asti meidän kohdalla. Siellä, missä Raamattu sanoi, että jo idussani minä sinut näin. Jumala on nähnyt meidät jo idussamme ja hänellä on suunnitelma meille ollut jo meidän idussamme ja hän on halunnut, että hän on antanut meille olemassaolon oikeuden ja silloin siellä meidän idussamme. Ja hän on nähnyt jo koko meidän elämänkaaren siellä, mutta varas on tullut varastamaan ja tappamaan ja tuhoamaan ja monesti jo sieltä lähtien. Ja sitten, eli se pelko on voinut siirtyä jo niin kuin äidistä siihen lapseen sieltä kohdusta lähtien. Olen kertonut sen monta kertaa, mutta kerron sen nyt vielä tähän, kun minusta se on niin hyvä esimerkki, että joskus meillä oli henkilö, jolla oli pelko-ongelma ja sitä oli paljon hoidettu monella eri tavalla ja Jumala oli paljon häntä päässyt parantamaan, mutta sitten oli kuitenkin vielä. Hän sanoi, että kun se, kuitenkin se on siellä ja se pitää vaan niin kuin kiinni, että mikä hän siellä on. Ja sitten rukoiltiin hänen kanssaan ja hän itse näki sen, kun rukoilin hänen puolestansa ja rukoilin nimenomaan siellä äidin kohdussa olevan, hänen puolestansa siellä äidin kohdussa ollessa. Ja hän näki siinä samalla, kun mä rukoilin ja mä näin kyllä itsekin sen, niin kuinka semmoinen Jeesuksen käsi meni sinne äidin kohtuun ja otti sen pienen sikion siellä omaan käsiinsä ja sanoi sille pienelle sikiölle ihmisen alulle siinä, että sä oot mun turvassa, älä pelkää, mä pidän susta huolen. Ja täydellinen rakkaus, joka Jeesus on, meni sinne äidin kohtuun ja pelko hävisi. Muutaman kuukauden kuluttua häneltä tuli viesti, että nyt ei ole enää sitä pelkoa, että nyt se lähti. Että se on niin konkreettista, mitä Jeesus tekee. Hän on ihmeellinen. Tai sitten semmoinen lapsuuden kodin turvattomuus voi saada sen aikaan. Jos lapselle on niin tärkeää se äidin katse ja äidin läheisyys, että hän pääsee, kun on tullut sieltä äidin kohdusta ulos, niin miten hänet otetaan vastaan, koska ensimmäisen elinvuoden aikana hän kokee olevansa edelleen niin kuin elimellisessä yhteydessä äitiin. Niin se on niin tärkeää se, että hänellä on myöskin se turva siinä ja se läheisyys ja kaikki se semmoinen. Ja myöskin se äidin katse, josta se lapsi ihan oikeasti imee elämän, hyväksynnän ja sen, että mä oon rakastamisen arvoinen ja mä oon tärkeä tuolle ihmiselle, jos se on katse on vihainen, niin se vaikuttaa häneen, että musta on joku vika. Tai jos se katse on rakastava ja hellä, niin voi että mä oon tervetullut ja mä oon hyvä. Mutta se vaikuttaa hyvin paljon siihen, nämä juuret on niin tärkeitä meidän elämässä. Ja sieltä voi myöskin tulla se semmoinen turvattomuus elämään, että onko mä hyväksytty. Se semmoinen sisäinen turvattomuus, että onko mä hyväksytty, onko mä tervetullut ja rakastamisen arvoinen. Ja on tärkeää, että on tämmöinen kokemus, mutta jos meiltä puuttuu, niin paljon on tänä aikana näitä. Me kohdataan jatkuvasti näitä ihmisiä, jotka kertoo näitä tämmöisiä asioita. Mutta Jeesus haluaa parantaa sieltä asti. Jeesus haluaa parantaa sieltä asti. Jos me ollaan jääty vaille sitä äidin katsetta, mistä me voitaisiin imeä se hyväksyntä ja se se elämä itseemme, niin jos me ollaan jääty sitä vaille, niin Jeesus voi mennä sinne meidän elämän alkuun ja hänen katseestansa se pieni ihminen meissä
voi imeä, katsoa hänen hellää katsettansa, hänen rakastavaa, elämää antavaa katsettansa. Ja se parantaa, se ihan oikeasti parantaa. Jeesus ihan oikeasti menee sinne ja parantaa. Jos sulla on ongelma tällä alueella, jos sä tiedät, että sulla on ollut tämmöistä hylkäämistä siellä ja, tai jotakin uhkaa siellä, niin avaa se asia Jeesukselle. Sano, pyydä, että Jeesus, mene sinä sinne mun lapsuuteen ja paranna sinä. Tai missä vaiheessa hyvänsä siellä elämää. Jeesus todella haluaa parantaa. Ja mä oikein koen sen, että tämä on yksi suuri asia siitä, että Jumalan kansa pääsee nousemaan siihen asemaan. Koska Raamattu sanoo, että ensin on se, mikä on niin kuin, miten se on, se mikä on niin kuin inhimillistä, ja sitten tulee se mikä on jumalallista. Eli se meidän uskon elämä monesti rakentuu sille pohjalle ja niihin kokemuksiin, mitä meillä on inhimillisellä tasolla. Mä tiedän itse sen siitä, että ja niin monet niin kuin kertoo niitä samoja kokemuksia. Varsinkin me mun sukupolvi ja mun ikäiset, joiden isät on ollut sodassa, joiden isät on ollut pois, ei ole ollut turvaa, eikä äitikään ole jaksanut antaa lapsellensa sitä suojaa. Niin ne jäljet näkyy meidän sukupolvessa semmoisena turvattomuutena ja Et ei ole ollut sitä silleen niin kuin inhimillisellä tasolla sitä turvaa tai sitä pohjaa elämän alle. Ja se malli, mikä meillä on meidän sisimpään kasvanut, meidän vanhemmista tai kasvattajista, ketään ne sitten on ollutkaan, niin se siirtyy meidän Jumala-suhteeseen myöskin. Me koetaan samalla tavalla. Mä oon kokenut Jumalankin. Silloin kun Jumala alkoi parantaa, niin koen Jumalankin semmoisena turvattomana. En mä tiedä oikein, millainen se Jumala on ja onko se luotettava ja onko se ihan oikeasti sitä, mitä hän sanoo olevansa. Ja silleen, että onko Jumala nyt vihainen tänään vai... Ja silleen, että... Mutta sitten kun Jumala alkoi parantaa sitä... isäsuhdettaan ja opettaa sitä, että hän on minun oikea taivaallinen isäni, hän on minun isäni. Meidän isät on aina vajavaisia, asiassa tai toisessa. Ja meidän isät tai ja äidit samoin. Äidin tehtävä taas perheessä on luoda se semmoinen perusturvallisuus, niin kuin kerroin sieltä ihan alusta asti. Isän tehtävä taas on antaa se perus semmoinen niin kuin itse, vahvistaa meidän itsetuntoa ja sitä, että kuka minä olen ja mitä minä tahdon, että mä voin luottaa itseen ja mä niin kuin pärjään. Että isä antaa tämän tämmöisen pohjan ja sitten isän tehtävä on myöskin kutsua meidän kaikki semmoiset kyvyt ja lahjat ja tämmöiset esiin, kun isä sanoo pienelle pojallensa, että kyllä sä pärjäät, että voi, että sä oot hyvä tuossa tikan heitossa. Niin voi, miten se nostaa. Ihan oikeasti se niin kuin vaikuttaa sinne, että se painuu tänne sisäiseen maailmaan ja alkaa uskoa ihan itsekin sen, että joo, mä oonkin hyvä. Ja yksi mun ongelma on ollut justiin se, että ei ole ollut sitä, kuka olisi tunnustanut ja vahvistanut persoonan arvon. Mutta Jumala voi tehdä senkin. Jos meiltä on puuttunut se inhimillinen pohja, niin Jumala voi tehdä sen. Ja Jumala on se meidän oikea isämalli. Hän haluaa tulla meidän rinnalle ja sanoa, että voi, niin kuin sanoi mulle jossain vaiheessa, Marja, sä oot ihan hyvä tyttö, sä kyllä selviät. Ja susta vielä tulee jotakin. Ja sitten Jumala sanoi, että me lähdetään yhdessä seikkailuun. Lähdetään yhdessä vallottamaan sitä suunnitelmaa, joka minulla sinulle on. Ja Jumalalla on jokaiselle meille suunnitelma. Ja Jumala haluaa lähteä meidän kanssa. Taivaallinen isä haluaa lähteä. Ei ole yhtään täällä semmoista, jonka kanssa hän ei haluaisi lähteä. Eikä siellä vastaanottimien ääressä. Ei ole yhtään Suomen maassa eikä maailmalla semmoista ihmistä, jonka
jonka rinnalla Jumala ei haluaisi lähteä viemään sinua siihen elämään ja suunnitelmaan, joka hänellä sinulle on. Ei ole yhtään, joka on suljettu siitä pois. Ja jos sä et ole löytänyt sitä suunnitelmaa, jos sä koet sitä, että ei minusta ole eikä minusta tule, en minä kykene, niin Jumala sanoo, että sinusta tulee, koska sinä olet minun luomistyöni tulos. Sinä olet minun luomistyöni tulos. Ja sä oot Jeesuksen veren hinta. Ja semmoisenaan sinusta tulee se, mitä Jumala on tarkoittanut. Ja lähdetään vallottamaan sitä. Jeesus haluaa, että me lähdetään vallottamaan sitä. Eli Jumala haluaa, että nämä tämmöiset pelot, joita meidän elämään on tullut, ehkä sieltä lapsuudesta lähtien, tai on voinut tulla erilaisia pelästymisiä, pelko tulla erilaisissa tilanteissa, ja tämmöiset traumaattiset kokemukset. Mutta siinä on ihan se sama asia, että Jeesus voi mennä sinne meidän elämän näihin muistoihin, ja täydellinen rakkaus karkottaa kaiken. Meillä on monta semmoista kokemusta ollut, jossa on ollut joku liikenneonnettomuus tai joku semmoinen, jossa on tullut niin kuin kova pelkotila sen jälkeen, niin kun se muisto on avattu Jeesukselle, joku joskus soitti jostakin kaukaa ja pyysi, että rukoile, eikä pani sähköpostiviestiä, että rukoile, että on tämmöinen pelko. Ja että mitä hän tekee, niin mä sanoin, että avaa se Jeesukselle, että Jeesus pääsee siihen muistoon sisälle ja pyydä, että Jeesus parantaa sen. Niin tuli viesti, että 46 sekuntia ja mä olin vapaa. Että Jeesus tekee tämmöistä ihan oikeasti, mutta avataan ne hänelle. Kerrotaan ne hänelle, koska meillä on paljon täällä semmoisia tunteita, jotka me ollaan vaan niin kuin jäädytetty tänne sisimpäämme. Mutta Jeesus haluaa, että me avataan ne hänelle. Ja jos sulla on tämmöistä, niin pyydä ihan sillä tavalla, pyydä häneltä Jeesukselta apua, että mä en osaa itse päästä tänne mun tunteisiini käsiksi. Mutta Jeesus tietää tien. Ja ei tästä kauan tai jatkuvasti saa niinku kokea sitä, että miten Jeesus vaan niinku näyttää sen polun sinne. Ja yhtäkkiä se avautuu. Voi että, kun sattuu kovasti silloin. Voi että. Ja sitten siitä Pyhä Henki pääsee niinku avaamaan niitä asioita sieltä. Lähdetään sille löytöretkeilylle, mistä Tarja tuossa puhuu. Mutta sitten niin, ja sitten tosiaan tämä itsetunnon vahvistaminen on yksi semmoinen tärkeä asia. Ja en näistä nyt sitten sen enempää silleen sano, mutta mä sanon, mulla on tässä pari Raamatun esimerkkiä Gideonista, tämmöisistä henkilöistä, jotka on taistellut pelon kanssa. Ja olkoon ne esimerkkinä meillekin. Halleluja, aamen. Voi että. Tuomarien kirjan 6. luvussa. Avataan se sieltä ihan Tuomarien kirja ja katsotaan sieltä Gideonista. Miten Gideonista puhuttiin, ihan vähän samaa, mitä mä tuossa puhuin siitä itsetunnon heikkoudesta, niin Gideonilla oli tämä ongelma. Hän sanoi siellä Tuomarien kirjan luvussa 6. Siellä sanotaan jakessa 12, että Herran enkeli tuli ja sanoi hänelle, Herra olkoon sinun kanssasi, sinä sotaa urho. Niin Gideon vastasi siihen, että oi Herrani, jos Herra on meidän kanssamme, miksi sitten kaikki tämä on meitä kohdannut ja missä ovat kaikki hänen ihmeelliset tekonsa, joista isämme ovat meille kertoneet sanoen, Herra on johdattanut meidät tänne Egyptistä, mutta nyt Herra on hyljännyt meidät ja antanut meidät Midianin kouriin. Että eihän tuo pidä paikkaansa. Gideon ei pystynyt ottamaan vastaan sitä, mitä Herran enkeli sanoi, että hän on sotaurho. Hän rupesi puhumaan ihan muusta asiasta, että kun tälleen on tilanteet, mutta Jumala on viisas. Hän halusi, että sieltä piti Gideonin omasta sydämestä
tulla ensiksi nämä pettymykset pois, että tämmöinen on tilanne, se pelot kaikki siellä, että tälleen on, niin, ja eihän hän muuten olisi sinne viinikuurnaan mennyt puimaan, jos ei hänellä olisi ollut tämmöistä pelkotilannetta siinä. Mutta hän purki ulos sen itsestänsä, että tämmöistä tämä sitten on. Mutta Herra on hyljännyt meidät ja antanut meidät Midianin käsiin. Silloin Herra kääntyi häneen ja sanoi, mene tässä voimassasi ja vapauta Israel Midianin kourista. Minä lähetän sinut. Herran enkeli ei tarttunut yhtään siihen, vaan sanoi, että sulla on voima, sinussa on voima paljon sinua suurempi, koska minä, Jumala on sun kanssas, niin silloin sä voitat. Näin Jumala haluaa meitäkin hoitaa sillä tavalla, että hän ei pelkästään niin kuin vapauta meitä niistä peloista, vaan hän sanoo, että mä oon sun kanssasi joka päivä maailman loppuun asti. Ja se on oikeastaan Jumala, joka tekee ne asiat meidän elämässä. Kun me lähdetään liikkeelle hänen kutsustansa ja ollaan kuuliaiset hänelle ja lähdetään liikkeelle, niin se on se hänen voimansa, joka vapautuu silloin aina, kun me lähdetään liikkeelle ottamaan niitä uskon askeleita, joita hän kutsuu meidät ottamaan. Jumalan voima vapautuu silloin, kun me lähdetään liikkeelle. Ja Jumala haluaa, että me lähdetään liikkeelle, että me ei vaan istuta, vaan ollaan herkät Jumalan edessä ja kuullaan. Ja vaikka me ajatellaan niin kuin Gideon ajatteli, että eihän tuo pidä ollenkaan paikkansa. Mutta Jumala haluaa, ei Jumala kompastu siihen meidän epäilyksiin, kun me tuodaan ne hänelle ja kerrotaan, että tälleen tämä nyt on vaan. Mutta Jumala haluaa vastata meille ja olla avoimet Jumalalle. Tuodaan asiamme hänelle niin, että hän pääsee muuttamaan meitä. Hallelujaa. Ja sitten vielä... Sitten vielä hän sanoi, että oi Herra, millä minä vapautan Israelin, minun sukunihan on heikoin Manassessa ja minä itse olen kaikkein vähäisin isäni perheessä. Kaikki niin kuin näytti olevan vaan vastaan ja Gideon ei millään niin kuin päässyt nousemaan sieltä ja pani vielä monet kerrat villatkin ja että varmistan nyt varmaan se. Mutta Jumala on ihana, että hän kärsii. Hän on niin kärsivällinen meidän kohdalla, että jos hän näkee vähänkään, että me halutaan lähteä liikkeelle, niin hän kyllä tietää, millä tavalla meitä kannustaa ja vie eteenpäin. Ja haluaa murtaa niitä meidän epäluuloisuuksiamme. Ja jos me muistetaan sieltä tästä kertomuksesta eteenpäin, että niitä oli 150 000 niitä midianilaisia. Ja että se ei ollut mikään ihan pikkuinen joukko. Mutta Jumala rupesi sitten vielä karsimaan sitä Gideonin joukkoa. Ja aina vaan karsi pienemmäksi sitä, vaikka hän niin kuin itsensä tunsi jo mitättömäksi, niin Jumala vielä karsi pienemmäksi sitä, niin että oli enää 300 miestä jäljellä, kun sitten lähdettiin sotaan. Ja Jumalan avulla, että Jumala haluaa vahvistaa meidän itsetunnon, mutta ei pelkästään meidän itsetunnon, vaan se, että meidän turvamme on Jumalassa. Että me saadaan sitoa itsemme Jumalaan ja siinä on se meidän mahdollisuudet. Ja sitten tämä oli Gideonista ja sitten on vielä esimerkkinä Elia ja Iisabel. Sen jälkeen kun Elia oli saanut voiton Iisabel tai oli saanut niistä Baalin profeetoista voiton ja ensimmäisessä kuningasten kirjassa 19:9 kerrotaan siitä. Sen jälkeen, kun hän oli saanut voiton Iisabelista, niin Iisabel, tai näistä Baalin profeetoista, niin Iisabel suuttui niin kovasti, että sanoi, että ja nyt tänä päivänä minä tapan sinut. Mutta Elialle tuli pelko, ja Elia lähti pakoon, läksi juoksemaan pakoon ja piiloutui vuoren onkaloon. Mutta Jumala ei antanut hänen jäädä sinne, vaan,
vaan hän tuli sinne ja kysyi häneltä, että mitä sinä täällä teet siellä piilopaikassa. Jumala ei piettänyt häntä sinne, vaan hän meni perässä, että mitä sä täällä teet, eihän tämä ole sulle kuuluva paikka. Mutta mä ajattelin, kun mä tätä lueskelin, niin mä ajattelin sitä, että voi miten paljon meidän keskuudessa on niitä sodassa haavoittuneita. Niitä, jotka on voinut olla urheita Jumalan sotureita, mutta on tullut haavoitetuksi eri tavalla. Vihollinen on päässyt lannistamaan ja kukistamaan ja sitomaan erilaisilla asioilla. Mutta Jumala halusi mennä sinne Elian luo ja sanoa, että mitä sä täällä teet? Lähde menemään takaisin samaa tietä ja sulla on tehtävä mulle vielä. Ja mä haluan nyt sanoa sulle, joka koet, että sä oot sodassa haavoittunut ja sä oot mennyt johonkin onkaloon. Ja sä oot siellä yksinäs kyyröttelet siellä ja pettyneenä kyyröttelet siellä. Jumalalla on hei tehtävä sulle. Ja tänä aikana Jumala erityisellä tavalla nostaa niitä Jumalan käytössä olleita ihmisiä, mutta jotka on jollakin tavalla haavoittuneena jääneet sivuun. Ja nyt on teidän aika nousta. Teidän aika nousta. Ympäri Suomea nouse sieltä, tule ulos sieltä onkalostasi ja astu siihen tehtävään, johon sut on kutsuttu ja johon Jumala on sinut valmistanut ja johon hän haluaa, että sinä uudelleen astut ja suoritat loppuun asti sen tehtävän. Ja niin kuin Elialle annettiin tehtäväksi voidella Elisa seuraajaksi, on paljon niitä seuraajia, joita sinun tulee voidella, joita sinun tulee valtuuttaa, joita sinun tulee ohjata niin, että Jumalan valtakunta menee sinun kauttasi edelleen vaan eteenpäin. Kaikki sieltä onkaloista ulos Jeesuksen nimessä. Ja sitten tällä hetkellä meillä on myöskin tämmöinen pelko niin monilla olemassa astua uuteen. Astua siihen uuteen, johon Jumala tänä aikana on meitä viemässä. Me ollaan totuttu elämään siinä entisessä ja voi miten turvallista meidän olisi monta kertaa aina vaan jatkaa siinä entisessä. Näin on ollut hyvä. Voi että kun Jumala on minun repinyt niin kauheasti siitä, että astu ulos siitä tutusta turvallisesta ja lähde menemään eteenpäin. Ja se ei ole todellakaan aina helppo, mutta Jumala kutsuu meitä nyt lähtemään uuteen, ennen vallottamattomaan, ennen kokemattomaan, luottamaan, että Jumala pitää huolen. Ja Jumala on se, joka raivaa tien. Kun me pysytään hänen läheisyydessänsä, niin me voitetaan ne alueet, joita hän meidän eteen avaa. Ja hän opettaa meille kaiken sen. Ja vaikka kaikki ei olisi samanlaista kuin on ennen, uskalletaan astua myöskin erilaisuuteen. Erilaisuuteen, mikä on ollut aikaisemmin. Voi että, nämä meitä repii. Mutta Jumala on ihmeellinen ja hän haluaa viedä kansansa. Voi että on tänä lopun aika. Amen. Kiitos Jumalalle. Halleluja. Täällä tuli heti kiitos sinulle. Marja Kallio, kiitos ihanasta. Etääiti puhuu siinä vaan sisäisestä parantumisesta. Ja joka kerta se parantaa meitä syvästi, meitä rikkinäisiä. Halleluja. Halleluja. Rikkinäiset tarvii armon sanomaa, vapautuksen sanomaa. Halleluja. Ja tämä näihin musiikkiin päätämme tämän hetken tässä ja alkaa 1,5 tunnin rukoustauko ja vähän muutakin, mutta rukous on ykkösenä. Halleluja. Jeesuksen nimessä. Ja kiitos, kun olet olleet mukana. Vielä viimeinen tilaisuus on kello 18.30-20. 1,5 tunnin tilaisuus. Voi että tämä päivä menee liian nopeasti, ei kerkeä kaikkia sanomaan. Vain 1,5 tuntia. Mutta Herra, anna sinä Herra sana jokaiseen minuutti Jeesuksen nimessä. Ja Matti ja Jaana, nyt musiikkia Herran nimessä. Ja ollaan tässä rukouksen hengessä. Tänne muuten alkaa nyt satelee hirveästi näitä rukouksia. Kiitos aiheita. Ensi kokouksessa käydään läpi vähän näitä. Laittakaa vaan hyviä kiitos ja rukousaiheita. Ja mitä vaan sieltä niin käsitellään. Niin jos ei tässä keritä kaikkia, niin sitten jälkikäteen.
käymme läpi Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra näistä monista, joita sinä olet koskettanut tämän sanoman kautta. Kiitos Herra, että sinä nostat alas painettuja, rikkinäisiä Herra, hyljättyjä. Kiitos, että sinä olet parantaja, Herra, sydänten haavojen parantaja. Jeesus Kristus, Jumalan poika, tule Pyhä Henki, kosketa Herra jokaista täällä salissa ja kotikatsomoissa Jeesuksen nimessä. Ja täällä alkaa rukouspalvelu ja ylistämme Herraa, kiitämme Herraa. Ja tämä viimeinen laulu on mikä? Daavidin sortunut maja. Joo, nyt se nousee. Amen. Daavidin sortunut maja. On aika pystyttää uudelleen, Herramme ja vapahtaja. Saa kunnian, jonka ansaitsee, kaikki kitarat, kaikki pianot, kaikki rummut ja bassot ja karkelot julistakoon. Laululla, pasunan pauhulla, pimeyden vallat saa kuunnella kauhulla, julistakaa.